Eduskunnassa, kunnes eduskunta on työjärjestyksen 4 pykälän mukaan valinnut puhemiehen ja 2 varapuhemiestä, ja nämä ovat antaneet eduskunnalle juhlallisen vakuutuksen. Plenum börjar, som den riksdagsledamot som är äldst i låren, är det min uppgift att föra ordet vid första plenum under riksmötet tills dess att riksdagen enligt 4 § i riksdagens arbetsordning inom sig valt talman och 2 vice talman, och dessa har avgett högtidlig försäkran inför riksdagen. Toimitetaan nimenhuuto. Namnupprop förrättas. Nyt seuraa puhemiehen vaali, joka kuten varapuhemiestenkin vaalit toimitetaan noudattamalla Suomen perustuslain 34 pykälän 2 momentin ja eduskunnan vaalisäännön 5 ja 6 momentin säännöksiä. Vaali toimitetaan siis umpilipuin. Edustajat tuovat äänestyslippunsa uurnaan nimenhuudon mukaan, joka toimitetaan aakkosjärjestyksessä. Pyydän huomauttaa, että ehdokkaan nimi on yksilöitävä riittävällä tarkkuudella, tarvittaessa myös etunimeä käyttäen. Nu följer jag val av talman, vilket liksom även valet av vice talman förrättas enligt 34 paragraf 2 moment i Finlands grundlag och 5 och 6 paragrafer i valstadgan för riksdagen. Valet förrättas således med slutna röstsedlar. Riksdagsledamöterna skall enligt namnupprop i alfabetisk ordning lägga röstsedlarna i urnan. Jag vill påminna om att kandidatens namn ska anges tillräckligt tydligt. Vid behov kan också förnamn anges, eller egentligen bör anges. Avustajaksi vaalissa pyydän seuraavat edustajat, edustaja Kalli, Ravi, Heinaluoma ja Lapin tie. Ja be följande riksdagsledamöter vars namn jag läste biträda i valet. Vaalitoimitus alkaa, valförrättningen börjar. Ahde, Ahonen, Akaan-Penttilä, Alanko-Kahiluoto, Alanko-Kahiluoto, Alatalo, Andersson, Anttila, Arhinmäki, Asell, Asko Seljavaara, Autio, Blomqvist, Brax, Feldt-Ranta, Feldt-Ranta poissa, Filatov, Forsius, Forsius, Forsius poissa, Jestrin, Gustafsson, Kusenin ja Richardson, Haavisto, Hakola, Harkimo, Hautala, Heikkinen, Heinonen, Heinäluoma, Hemmilä, Hemming, Henriksson, Henriksson, Henriksson poissa, Hiltunen,
Holmlund. Hoskonen. Huovinen. Hurskainen. Hyssälä. Häkämies. Hänninen. Jaskari. Jokinen. Juurikkala. Järvinen. Jääskeläinen. Kaikkonen. Kalli. Kallio. Kalliomäki. Kallis. Kalmari. Kaltiokumpu. Kanerva. Kangas. Kankaanniemi. Kantola. Karhu. Karhuvaara. Karimäki. Karjula. Karpela. Karpela poissa. Karvo. Kasvi. Katainen E. Katainen J. Kataja. Kaunisto. Kauppila. Kerola. Kiljunen A. Kiljunen K. Kiuru. Kiviniemi. Kiviranta. Komi. Korhonen M. Korhonen T. Korkea oja. Koski. Koskinen J. Koskinen M. Kumpulanatri. Kuoppa. Kuusisto. Kyllönen. Kähkönen. Kärkkäinen. Kääriäinen. Laakso. Lahtela. Laitinen. Lapintie. Larikka. Laukkanen. Lauslahti. Laksel. Lehti. Lehtomäki. Leppä. Lindeen. Lindeen poissa. Lintilä. Lipponen.
Manninen. Matikainen Kallström. Mieto. Mustajärvi. Mäkelä J. Mäkelä O. Mäkinen. Naukler. Naukler. Nepponen. Niinistö S. Niinistö V. Nordman. Nurmi. Nylander. Nylander. Nylander poissa. Nylund. Oinonen L. Oinonen P. Ojala Niemelä. Ojala Niemelä. Ojala Niemelä poissa. Ojansuu. Ollila. Orpo. Orpo. Joo. Paajanen. Paasio. Paatero. Pakkanen. Palm. Paloniemi. Paloniemi. Paloniemi poissa. Pekkarinen. Peltonen. Pentti. Perkiö. Pihlajaniemi. Piirainen. Puhjo. Pulliainen. Puumala. Rajala. Rajamäki. Rantakangas. Rauhala. Rauhala. Ravi. Rehula. Reijonen. Risikko. Rossi. Rossi. Rossi poissa. Ruohonen Lerner. Räsänen. Rönni. Saarinen. Salo. Salo. Salolainen. Salovaara. Sarkomaa. Sasi. Satonen. Seurujärvi. Seurujärvi. Sihto. Sinnemäki. Sirnö. Skinnari. Sumuvuori. Söderman.
Taaperman. Taaperman poissa. Taimela. Taiveaho. Talkvist. Tennilä. Tennilä. Tuurs. Tiilikainen. Tiura. Tiusanen. Toivakka. Tuomioja. Tuomioja. Tynkkynen. Tölli. Ukkola. Ukkola. Uotila. Urpilainen. Uusipaavalniemi. Vahasalo. Vahasalo. Vahasalo poissa. Valpas. Vanhanen. Vapaavuori. Vehkaperä. Vehviläinen. Viitamies. Viitamies. Viitamen. Viljamen. Vilkuna. Virkkunen. Virkkunen. Virkkunen poissa. Virolainen. Virtanen E. Virtanen E. Virtanen E poissa. Virtanen P. Vistpakka. Vuolanne. Väyrynen. Väätäinen. Valiin. Viideruus. Viideruus. Viideruus poissa. Yrttiaho. Syskovits.
Thank you.
Äänestyksen tulos luetaan. Äänestysliput luetaan, anteeksi. Virösiä Röstning Seedlana, ole hyvä. Vaalissa ovat ääniä saaneet seuraavasti. S. Niinistö. S. Niinistö. Ravi. Ravi. I Kanerva. I Kanerva. Pertti Virtanen. Heinäluoma. Johannes Koskinen. Matti Ahde. Kiviranta. Kääriäinen. Ville Niinistö.
Lauri Oinonen, Sari Sarkomaa, Tiura. Tyhjä. Hylätty. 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 Tässä puhe. Kiitos.
nyt. Okei. Mikä tuossa on sanottu? Ei. Sihteeri lukee äänestyksen tuloksen. Sekretäri on Leeser. Mä toivon nyt, että käyttäydytte asiallisesti salissa. Nyt luetaan äänestyksen tulos. Sihteeri, ole hyvä. Vastakuulu. Äänestyksessä ovat ääniä saaneet edustaja Sauli Niinistö 89 ääntä, edustaja Ravi 25 ääntä, edustaja Kanerva 14 ääntä, edustaja P. Virtanen 3 ääntä, edustaja Heinäluoma 2 ääntä, samoin edustaja Johannes Koskinen 2 ääntä. Seuraavat edustajat ovat saaneet kukin yhden äänen. Ahde, Kiviranta, Kääriäinen, V. Niinistö, L. Oinonen, Sarkomaa ja Tiura. Tämän lisäksi on annettu 29 tyhjää äänestyslippua sekä 15 äänestyslippua, jotka on hylätty sen johdosta, että niissä on ollut puutteellinen nimi tai vaalisäännön 5. pykälän kanssa ristiriitainen merkintä. Vid omröstningen har röster tillfallit ledamot Sauli Niinistö, Ottiu 9 röster, ledamot Ravi 25 röster, ledamot Kanerva 14 röster, ledamot Pertti P. Virtanen 3 röster, ledamot Heinäluoma 2 röster och ledamot Johannes Koskinen 2 röster. Följande riksdagsledamöter har fått en röst var: Ahde, Kiviranta, Kääriäinen, V. Niinistö, L. Oinonen, Sarkomaa och Tiura. Dessutom har avgivits 29 blanka röstsedlar samt 15 röstsedlar som förkastats på grund av bristfälliga namn eller anteckningar i strid med 5 paragrafen i valstadgan. Kun edustaja Sauli Niinistö on saanut vaalissa enemmän kuin puolet annetusta hyväksytyistä äänistä, on hänet valittu eduskunnan puhemieksi vuoden 2010 valtiopäivien ajaksi. Eftersom ledamot Sauli Niinistö vid valet erhållit mer än hälften av de avgivna godkända rösterna har han valts till talman vid riksmötet 2010. Nyt seuraa ensimmäisen varapuhemiehen vaali. Avustajaksi vaaleihin pyydän avustamaan edustajat Ville Niinistö, Nylund, Rauhala ja Vistbacka. Nu följer talar förste vice talman. Jag ber följande riksdagsledamöter bidra i valet: Niinistö, Ville Niinistö, Nylund, Rauhala ja Vistbacka. Ahde, Ahonen, Akaan-Penttilä, Alanko-Kahiluoto, Alatalo, Andersson, Anttila, Arhinmäki, Asell, Asko Seljavaara, Autio, Blomqvist, Brax, Feltranta poissa, Filatov, Forsius edelleen poissa, Jestrin, Gustafsson, Guzenina Richardson, Haavisto, Hakola, Hautala, Hakola, Harkimo, anteeksi, Hautala,
Heikkinen. Heinonen. Heinäluoma. Hemmilä. Hemming. Henriksson. Henriksson poissa edelleen. Hiltunen. Hiltunen. Holmlund. Holmlund poissa. Hoskonen. Huovinen. Hurskainen. Hyssälä. Häkämies. Hänninen. Jaskari. Jokinen. Juurikkala. Järvinen. Jääskeläinen. Kaikkonen. Kalli. Kallio. Kalliomäki. Kallis. Kalmari. Kaltiokumpu. Kaltiokumpu. Kanerva. Kangas. Kankaanniemi. Kankaanniemi. Kantola. Karhu. Karhuvaara. Karimäki. Karimäki. Karimäki poissa. Karjula. Karjula. Karpela. Karpela. Karpela poissa. Karvo. Kasvi. Katainen E. Katainen J. Kataja. Kaunisto. Kauppila. Kauppila. Kerola. Kiljunen A. Kiljunen K. Kiuru. Kiuru. Kiviniemi. Kiviranta. Komi. Korhonen M. Korhonen T. Korkea oja. Korkea oja. Koski. Koskinen J. Koskinen M. Kumpulanatri. Kumpulanatri. Kuoppa. Kuusisto. Kyllönen.
Kähkönen, Kärkkäinen, Kärkkäinen, Kärkkäinen poissa, Kääriäinen, Laakso, Lahtela, Laitinen, Lapintie, Larikka, Laukkanen, Lauslahti, Laxell, Lehti, Lehtomäki, Leppä, Lindén, Lindén poissa, Lintilä, Lipponen, Manninen, Matikainen Kallström, Mieto, Mustajärvi, Mäkelä J, Mäkelä O, Mäkinen, Naukleer, Nepponen, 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 joo. Niinistö S. Niinistö V. Nordman. Nurmi. Nylander. Nylander edelleen poissa. Nylund. Oinonen L. Oinonen P. Ojala-Niemelä. Ojala-Niemelä poissa. Ojansuu. Ollila. Orpo. Paajanen. Paasio, Paatero, Pakkanen, Palm, Paloniemi, Paloniemi edelleen pois, Pekkarinen, Peltonen, Pentti, Perkiö, Pihlajaniemi, Piirainen, Puhjo, Pulliainen, Puumala, Rajala, Rajamäki, Rantakangas, Rauhala, Ravi, Rehula, Reijonen, Risikko, Rossi, Rossi edelleen poissa, Ruohonen Lerner, Räsänen, Rönni, Saarinen, Salo, Salolainen, Salolainen, Salovaara, Sarkomaa, Sasi, Satonen, Seurujärvi, Sihto, Sinnemäki,
Sirnö pois. Skinnari. Sumuvuori. Söderman. Taaperman edelleen poissa. Taimela. Taiveaho. Tallqvist. Tennilä. Tuurs. Tiilikainen. Tiura. Tiura poissa. Tiusanen. Toivakka. Tuomioja. Tynkkynen. Tölli. Ukkola. Ukkola poissa. Uotila. Urpilainen. Uusipaavalniemi. Vahasalo edelleen poissa. Valpas. Vanhanen. Vapaavuori. Vehkaperä. Vehviläinen. Viitamies. Viitanen. Viljanen. Vilkuna. Virkkunen edelleen poissa. Virolainen. Virtanen E edelleen poissa. Virtanen P poissa. Vistpakka. Vuolanne. Väyrynen poissa. Väätäinen. Valiin. Viideruus edelleen poissa. Yrttiaho. Zyskowicz. Ketäs vääntävästi? Et ole. Pyydän äänenlaskijat paikalle, eli Ville Niinistö, Nylund, Rauhala ja Vistbacka, olkaa hyvä. Thank you.
Seuraavat. Kääriäinen. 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 Ja seuraavaksi Vilkuna, Vilkuna,
vilkuna, vilkuna. Johannes Koskinen, Johannes Koskinen. Ja sitten yksittäisiä, Lauri Oinonen, Raimo Pistpakka, onko se Marianna? Marianna Koskinen, Skinnari ja Filatov. Ja kaksi tyhjää. Tyhjä. Se on se. Thank you.
Äänestyksen tulos luetaan. Omröstningsresultat avkunnas. Äänestyksessä ovat ääniä saaneet edustaja Kääriäinen 165 ääntä, edustaja Vilkuna 4 ääntä, edustaja Johannes Koskinen 2 ääntä. Seuraavat edustajat ovat saaneet kukin yhden äänen: Filatov, Marjaana Koskinen, Lauri Oinonen, Skinnari ja Vistbacka. Tämän lisäksi on annettu 2 tyhjää äänestyslippua. Vid omröstningen har röster tillfallit ledamot Kärjäinen 165 röster, ledamot Vilkuna 4 röster, ledamot Johannes Koskinen 2 röster. Följande riksdagsledamöter har fått en röst var: Filatov, M. Koskinen, L. Oinonen, Skinnari och Vistbacka. Dessutom har avgivits 2 blanka röstsedlar. Kun edustaja Seppo Kääriäinen on saanut vaalissa enemmän kuin puolet annetusta hyväksytyistä äänistä, on hänet valittu eduskunnan varapuhemieheksi vuoden 2010 valtiopäivien ajaksi. Eftersom ledamot Seppo Kääriäinen vid valet erhållit mer än hälften av de avgivna rösterna, godkända rösterna, har han valts till första vice talman vid riksmötet 2010. Nyt seuraa toisen varapuhemiehen vaali. Avustajaksi pyydän seuraavat edustajat: edustaja Kerola, Orpo, Gustafsson ja Tennilä. Nu följer valla vandra vice talman. Jag ber följande riksdagsledamöter biträda vid valet: Kerola, Orpo, Gustafsson och Tennilä. Vaalitoimitus alkaa. Valförrättningen börjar. Ahde, Ahonen, Akaan-Penttilä, Alanko-Kahiluoto, Alatalo, Andersson, Anttila, Arhinmäki, Asell, Asko Seljavaara, Autio, Blomqvist, Brax, Feltranta poissa, Filatov, Forsius edelleen poissa, Jestrin, Gustafsson, Guzenina Richardson, Haavisto, Hakola, Harkimo, Hautala, Heikkinen, Heinonen, Heinäluoma poissa, Hemming, Henriksson poissa, Hiltunen, Holmlund poissa, Hoskonen, Huovinen, Hurskainen, Hyssälä, Häkämies, Hänninen, Jaskari, Jokinen, Juurikkala, Järvinen, Jääskeläinen,
Kaikkonen, Kalli, Kallio, Kalliomäki, Kallis, Kalmari, Kaltiokumpu, Kanerva, Kangas, Kankaanniemi, Kantola, Karhu, Karhuvaara, Karimäki, Karjula, Karpela, Karpela poissa, Karvo, Kasvi, Katainen E, Katainen J, Kataja, Kaunisto, Kauppila, Kerola, Kerola, Kiljunen A, Kiljunen K, Kiuru, Kiuru, Kiuru poissa, Kiviniemi, Kiviranta, Komi, Korhonen M, Korhonen T, Korkeaoja, Koski, Koskinen J, Koskinen M, Kumpulanatri, Kuoppa, Kuusisto, Kyllönen, Kähkönen, Kärkkäinen, Kääriäinen, Kääriäinen, Laakso, Lahtela, Laitinen, Lapintie, Larikka, Laukkanen, Lauslahti, Laksell, Lehti, Lehtomäki, Leppä, Lindeen, Lindeen edelleen poissa, Lintilä, Lipponen, Manninen, Matikainen Kallström, Matikainen Kallström poissa, Mieto, Mustajärvi, Mäkelä J, Mäkelä O, Mäkinen, Naukleer, Nepponen, Niinistö S, Niinistö S, poissa, Niinistö V, Nordman, Nurmi, Nylander, Nylander edelleen poissa, Nylund, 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 hyvä, Oinonen L, Oinonen P, Ojala Niemelä edelleen pois, Ojansuu, Ollila, Orpo, Paajanen,
Paasio, Paatero, Pakkanen, Palma, Paloniemi, Paloniemi edelleen poissa, Pekkarinen, Peltonen, Pentti, Perkiö, Pihlajaniemi, Piirainen, Puhjo, Pulliainen, Puumala, Rajala, Rajamäki, Rantakangas, Rauhala, Rauhala, Ravi, Rehula, Reijonen, Risikko, Rossi, Rossi edelleen pois, Ruohonen Lerner, Räsänen, Rönni, Saarinen, Salo, Salolainen, Salolainen, Salovaara, Salovaara, poissa, Sarkomaa, Sasi, Satonen, Seurujärvi, Sihto, Sinnemäki, Sirnö, Skinnari, Sumuvuori, Söderman, Taaperman, Taaperman edelleen poissa, Taimela, Taiveaho, Talkvist, Tennilä, Tuurs, Tuurs, Tuurs poissa, Tiilikainen, Tiura, Tiusanen, Toivakka, Tuomioja, Tynkkynen, Tölli, Ukkola, Uotila, Urpilainen, Uusipaavalniemi, Vahasalo, Vahasalo poissa, Valpas, Vanhanen, Vapaavuori, Vehkaperä, Vehviläinen, Viitamies, Viitanen, Viljanen, Vilkuna, Virkkunen, Virkkunen edelleen pois, Virolainen, Virtanen E, Virtanen E edelleen pois, Virtanen P, Vistpakka, Vuolanne, Väyrynen, Väyrynen poissa, Väätäinen, Valiin, Viideruus, Viideruus edelleen poissa, Yrttiaho ja Syskovits.
Eli pyydän edustajat Kerola, Orpo, Gustafsson, Tennilä tänne avustamaan. Edustaja Tennilä. Thank you.
Toisen varapuhemiehen äänestyksessä ääniä ovat saaneet Ja lisäksi ääniä ovat saaneet Rönni, Johannes Koskinen, J. Koskinen, Mustajärvi, Kimmo Kiljunen, Lauri Oinonen, Niinistö S, Unto Valpas, Kanerva. Kaksi tyhjää ja kaksi hylättyä. Isänmaa kiittää myöskin.
Äänestyksen tulos luetaan. Omröstning resultatet avkunnas. Äänestyksessä ovat ääniä saaneet edustaja Filatov 160 ääntä, edustaja Rönni 4 ääntä, edustaja J. Koskinen 3 ääntä ja edustaja Mustajärvi 2 ääntä. Seuraavat edustajat ovat saaneet kukin yhden äänen. Kanerva, K. Kiljunen, L. Oinonen ja Valpas. Tämän lisäksi on annettu 2 tyhjää äänestyslippua sekä 3 äänestyslippua, jotka on hylätty sen johdosta, että niissä on ollut puutteellinen tai väärä nimi. Vid omröstningen har röster tillfallit. Ledamot Filatov 160 röster, ledamot Rönni 4 röster, ledamot J. Koskinen 3 röster och ledamot Mustajärvi 2 röster. Följande riksdagsledamöter har fått en röst var, Kanerva, K. Kiljunen, L. Oinonen och Valpas. Dessutom har avgivits 2 blanka röstsedlar samt 3 röstsedlar som förkastats på grund av bristfälliga eller felaktiga namn. Kun edustaja Tarja Filatov on saanut vaalissa enemmän kuin puolet annetusta hyväksytyistä äänistä, on hänet valittu eduskunnan toiseksi varapuhemieheksi vuoden 2010 valtiopäivien ajaksi. Eftersom ledamot Tarja Filatov i valet erhållit mer än hälften av de avgivna rösterna har hon valts till andra vice talman vid riksmötet 2010. Pyydän nyt puhemiestä ja varapuhemiehiä kutakin vuorollansa antamaan eduskunnalle työjärjestyksen 4. pykälässä säädetyn juhlallisen vakuutuksen
Ja Bert Talmannen och de båda vice talmännen att inför riksdagen i tur och ordning avge sin högtidliga försäkran i enlighet med 4 § i arbetsordningen. Puhemies Sauli Niinistö, ole hyvä. Minä, Sauli Väinämö Niinistö, vakuutan, että minä puhemiehenä voimieni mukaan puolustan Suomen kansan ja eduskunnan oikeutta valtiosäännön mukaan. Ja Sauli Väinämö Niinistö försäkrar att jag som talman efter all min förmåga skall försvara finska folkets och riksdagens rättigheter enligt konstitutionen. Varapuhemies Kääriäinen, ole hyvä. Minä, Seppo Arimo Kääriäinen, vakuutan, että minä puhemiehenä voimieni mukaan puolustan Suomen kansan ja eduskunnan oikeutta valtiosäännön mukaan. Jag, Seppo Arimo Kääriäinen, försäkrar att jag som talman efter all min förmåga skall försvara finska folkets och riksdagens rättigheter enligt konstitutionen. Varapuhemies Filatov, ole hyvä. Minä, Tarja-Katariina Filatov, vakuutan, että minä puhemiehenä voimieni mukaan puolustan Suomen kansan ja eduskunnan oikeutta valtiosäännön mukaan. Jag, Tarja-Katariina Filatov, försäkrar att jag som talman efter all min förmåga skall förvara finska folkets och riksdagens rättigheter enligt konstitutionen. Pyydän herra puhemiestä ottamaan paikkansa eduskunnassa ja ryhtymään toimeensa. Arvoisat kansanedustajat, ärade riksdagsledamöter. Tämän vaalikauden alussa tulevaisuus näytti hyvin valoisalta. Oletettiin, että hyvää tulee. Puhuttiin muodostuvasta jakovarasta, joka sitten jaettiinkin jo etukäteen. Harvoin on niin väärässä oltu. Nyt retoriikan aika on ohi. Tosiasioiden tunnistamista ei voi lykätä seuraavalle vaalikaudelle. Ei silläkään uhalla, että totuuden puhujalle huonosti kävisi. Eduskunnan suuri tehtävä on löytää oikeudenmukainen ja tasapuolinen linja vaikeuksien voittamisessa. Täältä joudutaan jakamaan myös niukkuutta, ja siksi täälläkin eduskunnan omissa toiminnoissa on tärkeää harjoittaa vähintään vastaavaa niukkuutta. Vain omaa esimerkkiä antanut voi uskottavasti velvoittaa muita. Samtidigt som jag tackar riksdagen är min förhoppning att ni, bästa riksdagsledamöter och alla andra som arbetar i huset vill utgöra förbilder. Samalla kun erityisesti varapuhemiesten puolesta kiitän luottamuksestanne,
Esitän toivomuksen, että te, hyvät kansanedustajat, osoittaisitte tahtoa antaa esimerkkiä. Luetaan äsken toimitettuja eduskunnan puhemiehen ja varapuhemiesten vaaleja koskeva tasavallan presidentille osoitettu kirjelmä. Tasavallan presidentille. Eduskunta ilmoittaa kunnioittavasti, että eduskunta on perustuslain 34. pykälän 2. momentin mukaisesti tänä päivänä toimittanut puhemiehen ja kahden varapuhemiehen vaalit vuoden 2010 valtiopäivien ajaksi, ja että tällöin on valittu puhemieheksi kansanedustaja varatuomari Sauli Niinistö, ensimmäiseksi varapuhemieheksi kansanedustaja valtiotieteen tohtori Seppo Kääriäinen ja toiseksi varapuhemieheksi kansanedustaja tiedottaja Tarja Filatov Helsingissä 2. päivänä helmikuuta 2010. Till republikens president. Riksdagen har härmed äran meddela att den enligt 34 paragrafen andra momentet i grundlagen idag förrättat val av talman och två vice talmän för 2010 års riksmöte och att till talman valts riksdagsledamot vice herrshövding Sauli Niinistö till första vice talman riksdagsledamot politisk doktor Seppo Kääriäinen och till andra vice talman riksdagsledamot informatör Tarja Filatov Helsingfors den 2 februari 2010. Arvoisat edustajat, kutsun teidät vuoden 2010 valtiopäivien avajaisiin, jotka pidetään huomenna keskiviikkona helmikuun 3. päivänä sekä ennen avajaisia pidettävään valtiopäivän Jumalan palvelukseen. Juhlamenoissa noudatetaan puhemiesneuvoston joulukuun 15. päivänä 2000 hyväksymiä ohjeita. Ekumeninen avajaisjumalan palvelus alkaa Helsingin tuomiokirkossa kello 12 ja pyydän edustajia kokoontumaan ennen Jumalan palvelusta kello 11.40 kansalliskirjaston edustalle, josta menemme kulkuina tuomiokirkkoon. Jumalan palveluksen jälkeen valtiopäivien avajaiset alkavat täällä eduskuntatalossa, jonne kehotaan edustajia siirtymään välittömästi kirkonmenojen päätyttyä. Valtiopäivien avajaisissa eduskunnan istuntosalissa tasavallan presidentti julistaa vuoden 2010 valtiopäivät avatuiksi. Avajaisten päätyttyä eduskunta kokoontuu täysistuntoon kello 15.30. Tämä täysistunto on päättynyt.